Kello 1 yöllä, 17. päivä maaliskuuta tulos. Revon tulee kuvaa. Alareunas on Ukonjärvi ja vilkkuva valo tuulispää masto noin 20 kilometrin päässä. Täys kuu 400 000 kilometrin päässä. Kuu kerien jo akkuvarantaa luotteeseen täältä katsottuun. Koillises on Veskoniem, aurinko on pilven takan, eikä näy. Ollaan paljakkavaran tornis aamu, aurinko nousu, ei tullut hyvä, kun oli pilves. Kuu näkyy laskussa, akkuvaran taa. Porot nukkuu. Porot ja metsot nukkuu. Lähdetään alas hiihtoretkelle. Siellä on Inarin keskiosa, näkyy tuo kaukana. Se on täällä karta, näkyy lähempänä. On tyven päivä, että lähdetään johonkin. Sunnunta ja hyvä ilma luvattu, että voitaisiin mennä johonkin keskiosiin. Kuun kuvaus. Torni jää tänne. Me lähdetään hiihtoretkelle Inarille. Puolipilvistä. Täällä voi nähdä metso. Laskeudutaan paljakkavarat kävellen. Siihen on metso tullut ja mennyt tosta ylös. Hieno pilvi tuolla. Siellä näkyy Ukonjärvi vielä. Keviästä poro kulkee paksus lumessa. Mut kelkaura kelppa sillekin. Juokse hienosti. Seulavaarasta lähdettiin ja siellä on Mahlatti. Suomen suurin saari, mihin ei mennyt tiet. Siellä on se reitti, kun menee Inariin. Me mennään siihen kanssa. Siellä näkyy Juppura jyrkänne. Meidän mökki siellä. Siinä on Seulavaara. Tässä on tämmönen aika iso ulappa. Ja tuolla Petäjäsaaren möki käytti muutama vuosi. Siinä on niinku laivaväylä, veneväylä. Mut siitä ei kannata ajaa, siinä voi olla heikko jää. Merkattu. Reittikin menee täältä, väistää sitä mahdollista heikko paikka. Siitä on joku kyllä kelkkailu. Tavaatti ranskalaisi vaeltaji. Ova Limoges, Pariisin eteläpuolelta. Aikova majoittu tähän ensi yöksi. Et c'est là hein, qu'on avait planté la tente. Là. Dans ce rond là, derrière là. Le pin, devant le pin. Devant le pin, ouais. Parce que plus loin, c'était pas plus loin. C'est là, ah non, mais c'est sûr que c'est là, Vincent, je me souviens bien. Non, alors mets-toi. Hein. Oui. Oui, pour deux tentes. D'accord. Stop. Stop. Kerroimme heille. Noin 40 vuotta sitten kävimme Pariisissa ja punaisessa myllyssä. Kabaree. Poklaini kaivuritehdas tarjos. 130 vuotta. Joka päivä kaksi esitystä. 8,5 ihmistä kerralla.
600,000 ihmistä vuodessa käy. Innostuiva. Neli tultu. Jos mennään, niin on puolet matkassa. Siinä on pitkä suora aurinkopaistaja. Ei tuule, on harvinaisen hyvä. Tonne sitten sinne 4 kilsaa suora. Siellä on tuulispää masto. Lentokone vetävä tuota sauhu. Otsamo on melko varma. Kaukana. Meilläkin on pitkä matka tuonne. Tuolla melulle, tuolla välissä, niin on muotkatunturi. Lähes 50 kilometriä sinne. Se on muotkatunturi siellä. Aurinko vaan seurannamme. Olemme Ivalon ja Inarin moottorikelkkareitillä. Melko vähän kulkijoita. Nyt 2 ryhmää vastakkain. Siellä näkyy jo Suovassaaren autiotupa. Tässä on tämmöisiä kalliosaari. Erään maata on. Laituri ylhäällä, kun vesi on laskenut. Siellä on mökkejä paljon. Kelkkailija voi lähdös pois. Naisten vuoro ajaa. Ulkomaalaiskelkkailijaryhmä. Suomalainen opas edessä. Uuremmat kirakorat ja tässä on oikein alkuperäinen. Ai ei tää olekaan puhuamme. Ei, kun tässä on oikein autiotupa ja ikkunan las. Kato, siellä on kamina ja laverit ja tää on puolet suurempi. Rappanan kammi luirolla. Siinä on ne ranskalaiset, kun tavattiin tuolla matkalla. Vinaut, Domi, Keke ja Iso. 9,1 kilometrit hiirettiin. Autiotupa, täällä on hieno takka ja lämpöä päällä. Täällä oli viime yö ollut ne ranskalaiset. On hyvä hiilos. Kuin näin kummia puita voi olla? Siinä on tää pyörivä takka. Oleeko se liian lähellä? Siellä on ulko tommonen. Ulkoruokalotila. Kesäkäyttö paremmin. Tässä on hieno maisema kyllä etelänpäin. Makkaratauko. Hyvät eväät tuonne retken suolaan. Tuolle näkyy se vanha kammi. Se on, kun valo tulee hyvin, niin puuliiteri. Puita ihan täynnä, tämmöistä siis verkko. Täällä on 5,5 pakkasta. Taidekivi, lumikivi, tuuli. Kuin Inari norpat, hiljainen lumen luomus. Ja tuolla korppi. Hei hei, me olemme täällä.
Korpit haisti poronlihan. Aurinkomme pilve. Repussa Pevät. Muisto 10 vuotta sitten tehdystä Amerikan matkasta. Ohjelma näytillä ohjelmistossani. Amerikkalainen reppu. Siellä se oleva ja sitten joppura näkyy tuo. Ja siellä on mahlatti tuo sitten. Mm. Teetä, Uko. Istuta. Meillä aina mukana lämmin istuin alusta. Pien hankikanto ja sitten on 10 senttiä löyssä alla. Ei se vettä ole. Siellä oli kuutamokin. Onko se tuulemerkki tai mikä tuonne viuhta pilvi tulee? Ranskan pojat vettä hakemassa. Oma systeemi. Jäällä kuoppa. Pieni reikä jään läpi. Vettä menee. Hyvin valkanneet polttopuut ei ottaneet maisemapuita. Kaikilla oli ahkio, paljon tavaraa. Mom. Aha, kamina, lämmin. Kaksikerroksinen teltta. Valokin siinä ja. Very good, eh? Oi. Kasio. Joo. Ja shu. Oi. Ihana. Kasio. Shu. Joo. Onpa hieno. Hieno. Lampu täällä. Tässä se on lumia. Wow. Ei, tosi. Oi. Oksin. Tää patia. Blanche. Hako, aha, aha. Aika yllättävä tuttavuus. Osaavat nauttia. Niitä osaa erilaiset suksi. Hei hei! Näkemiin! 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 Ciao ciao! Kiitos! Retki päättymässä. 18,3 kilsa tuli ja aika vajaa 6 tuntia.